yli 40 vuotta. Edelleenkin, vaikka yhtiöllä on tällä hetkellä toimintaa noin 10 maassa Kaukoidästä Yhdysvaltoihin, niin Heinola on yksittäisenä alueena isoin meidän toimipisteistä. Ja meidän myöskin henkilöstömäärä, mikä meillä Heinolassa on, eli tuolla tehdasalueella noin 150, on edelleenkin meidän suuri. Eli tässä on tietysti yhtiöllä tämmöistä lukkarirakkautta ehdottomasti tänne Heinolaan. Ja kun tätä kierrätysteollisuutta täällä Heinolassa sitten vuonna 1972 rakennettiin tämä automurskaus, joka oli siihen aikaan niin kuin täysin uutta Pohjois-Euroopassa, oikeastaan koko Euroopan tasolla, niin silloin astuttiin niin kuin iso askel tämmöiseen teolliseen kierrättämiseen. Mutta kun kierrätetään, niin aina jää kuitenkin jotain myös yli. Ja viime vuosina tämä kierrätystase, kuinka paljon saadaan kiertoon, on koko ajan noussut. Mutta vieläkin tiettyjä asioita, ne on joko esimerkiksi vaarallisia jätteitä, sellaisia, mitä ei pystytä hyödyntämään, ne joudutaan sitten loppusijoittamaan. Ennenhän tällaisia alueita kutsuttiin kaatopaikoiksi, nyt käytetään termiä loppusijoitusalue. Ja tämä on Kuusakosken suurin loppusijoitusalue, joka täällä on ollut ja perustettu vuonna 1987. Se jäte, mitä tänne on tuotu, niin on käytännössä kaikki ollut näistä Kuusakosken prosesseista. Ja valtaosaltaan se, mitä täältä Heinolasta on syntynyt. Ja tyypillinenhän meillä se jäte on sellaista, mitä tämä murskauslaitos tuottaa. Eli kun auto murskataan, siinä jää erilaisia kumi- ja muoviosia, joita ei ole pystytty aiemmin hyödyntämään. Ja ne on sitten sijoitettu tänne kaatopaikalle. Ja nyt kun tätä katsoo, täältä hienoa aluetta, ja on niin kuin vaikea niin kuin ajatella oikeastaan, jos tämä toiminta täältä, kun tämä toiminta loppuu, jossain vaiheessa tämä täyttyy sitten nämä uudetkin alueet, vaikka tämä jätemäärä, mikä tänne tulee, niin tällä hetkellä koko ajan pienenee, niin väittäisin, että tulevina vuosisatoina niin tuskin kovin moni ajattelee, että täällä on ollut edes vanha kaatopaikka, vaan täällä on silloin jotain uuden tyyppistä toimintaa. Suomessa näille kaatopaikka-alueille on syntynyt viime vuosina esimerkiksi golfkenttiä, laskettelukeskuksia, tämän tyyppistä toimintaa. Ja nyt me täällä päästiin Heinolassa sitten tekemään yhteistyötä Päijät-Hämeen lintutieteellisen yhdistyksen kanssa. Ja siitä sitten ollaan tänään avaamassa tätä meidän tornia täällä. Ja tämä on niin kuin mun mielestä malliesimerkki siitä, miten Kuusakosken tapaisen yhtiön pitää toimia. Eli meidän toiminnalla täytyy olla myöskin tämä, että ympäristö hyväksyy sen ja ymmärtää, että tällaista toimintaa tarvitaan. Ja on selvää, että meidän teollisesta toiminnasta syntyy meteliä, liikennettä, tämän tapaisia asioita. Mutta nämä on tämmöisen yhtiön kuin Kuusakosken on hoidettava sillä tavalla, että ympäristö ei niistä kohtuuttomasti kärsi. Antaisinkin sitten puheenvuoron Päijät-Hämeen lintutieteelliselle yhdistykselle ennen kuin juhlallisesti katkaisemme tämän nauhan. Ole hyvä. Joo, kiitos. Siis täytyy sanoa, että minäkin olin aika yllättynyt silloin, kun Kuusakoskessa otettiin yhteyttä, että mitäs jos rakennettaisiin tänne mäelle torni. Täällähän on ollut muuton tarkkailua jo 15 vuotta. Ja se tässä onkin erinomaista, että nyt tämmöiselle pitkäaikaiselle muuton tarkkailulle, jolla on sitten pitkälle aikajaksona, kun tässä nyt ilmeisesti tämä voi olla, ei ehkä niitä satoja vuosia, mutta seuraavat 10 vuodet, niin saadaan erittäin pitkä tarkkailujakso, jolla on huomattava tieteellinenkin arvo. Huomattakaa siitä harrastajien arvosta, että kun lintuharrasteilla on nyt nimetty paikka, johon voi tulla, ja jossa saa rauhassa olla. Tämähän on hyvin rauhallinen, hieno paikka. Linnustollisesti tämä on myös mielenkiintoinen, että tästähän puuttuu vesistöt, mutta sitten tämä, kaikki nämä kentät ja muut, niin varmasti täällä on monenlaista lintua vuoden mittaan. Toivottavasti tätä pystytään kehittämään vielä. Ja ennen kaikkea toivon, että lähiseudun ja miksei myös kauemmassakin ihmiset löytäisivät tämän paikan, ennen kaikkea nuoret, tänne tulisi lapsia ja tällainen lintuharrastus tulisi
laajemmastikin tällä alueella ne harrastuksien piiriin. Ja ainakin nyt puitteet ovat hienot, kiitos teille. Ja toivon, että tästä väke löytää tänne. Ja kiitos teidän puolesta ja tervetuloa munkin puolesta. Kiitoksia. Ja unohdin esitellä itseni, että minä olen Tapani Saimivaara ja toimin siis tämän yhdistyksen puheenjohtaja. Toinen meillä on yhdistyksen täällä hallituksen jäsen Paavo Posti tässä. Täällä meillä on Jarkko Lahti, joka päivätyökseen pyörittää tätä rajavuoren aluetta. Ja toivoisin Jarkko, että antaisit meille sakset vielä. Niin kyllä, kädessäni on viralliset avajaissakset nyt. Niin. No niin. Right. Mielelläni luovutan ne teille. Olkaa herrat hyvät. Ja... Okei. Okay. Kirjoitan tää heti. Ja meillä on nyt tässä Paavon kanssa. Paavo aloitti jo kello 8:00 ja tässä on lajiluettelo, mitä tänään on nähty. Se näyttää tietysti aika pitkältä, mutta että todellisuudessa tänään on ollut hyvin rauhallinen muuttopäivä, mutta luulisin, että tämä vielä tästä piristyy. Sieltä tuolta Koillisen suunnasta on vielä paljon hanhia ja lintuja tulossa. Että tällä on vielä tämän syksynä käyttöä monen monta kertaa. Sen sulla verran, Paavo vielä? No ihan noista lajeista tosiaan, että tänään on ollut hiljainen muuttopäivä, mutta muutama hanniparvi on nähty tänään alkoposkihania. Tämä on erittäin mielenkiintoinen havainto nähtiin. Tapani löysi tuolta korkealta. Ihmeteltiin, että mikäs toi tommonen on, kun ei heti tunnettu. Ja sitten Tapani kaukoputkalla sai määritetty niin hiiripöllö. Siis joka yleensä, jos nähdään täällä, sehän on lappalainen laji, harvinainen lappalainen laji, jota täällä vuosittain kyllä jokunen yksilö nähdään. Mutta yleensä se löytyy jostain kuusenlappassa tai muualta ne hiiriä kyttäämässä ja myyriä kyttäämästä. Niin tämmönen kaveri, joka tosiaan oli muuttolennossa, niin se oli kyllä vähän nyt meillekin. Taisi olla molemmille ensimmäinen semmoinen, että nähtää. Muutama päivä sitten tässä myöskin ihmeteltiin, että mikä äänestä löydettiin, että outo lintu. Onneksi tuli tuohon tornin ympäri, niin semmoinen siperialainen laji kuin iso kirvinen, jota Päijät-Hämeessä nähdään ei edes joka vuosi. Että vaan tämmöisenä pienenä episodina, että kyllä täällä lintuja tullaan näkemään, vaikka täällä ei niin kuin näyttää nyt, että ei täällä hirveästi ole, mutta kun aikaa riittää hyvästi käyttää hyväksi, niin kaikkea löytyy. Ja tosiaan meidänkin paikallisesti niin olemme kiitollisia, että me tosiaan Kuusakoski Oy teki tämmöisen tempun ja niin kuin sanoin, niin meille, että tämä tuli ihan puskista meillä ja todella yllätyksenä ja täytyy sanoa, että hieno teko, että muistuu pitkään ja hartaasti. Joo, tuolla on parhaillaan hiirihaukka, on sinisen kaartelee tuolla sinisen no niin, yläpuolella. Siellä... Että... Heti haukka. Niin. Onhan tällainen harvinaisuuslista aika huima, mutta vuosien mittaan. Joo, on. Kaiken näköistä on nähty. Nyt vaan äkkiä liittymään Päijät-Hämeen lintutieteellisen yhdistyksen jäseneksi, niin sitä kautta ainakin kulkeminen tänne onnistuu parhaiten. Et heidän kanssa on vähän näitä pelisääntöjä sovittu ja tuosta ei tosiaan ihan voida sellaista yleistä liikennettä tuosta meidän toiminta-alueen läpi sallia, että siinä tulee vaaratilanteita sitten kuitenkin. Niin pelisäännöt kun selvät, heidän seurassaan toki pääsee ilman jäsenyyttäkin, mutta ja sitten minulle soittamalla tietysti tänne pääsee tutustumaan kyllä kuka tahansa, koska tahansa käytännössä kuvaa. Aikataulut osuu, että jos meidän toiminta kiinnostaa tai... Että sinne todellakin uskaltaa kiivetä, että erittäin harvoin on nähnyt näin tukevaa tornia, vaikka on käynyt kymmenissä eri tornissa ympäri Suomea, niin tämä on yksi parhain, mitä täällä on nähnyt. Tämä on kamelle kirjoittaa varmaan kauhan tästä.
Mikä? Se on niinku omaa silmään pistänyt sieltä taivaanrannasta. Mut joo, en niin. Missä sitten sen Tampelan piipun näet? Tuolla. Ai tuolla, joo. Punainen maailma, että siinä on. Niin, jos tuskin joka tapaa. Mikä? Tässä on vuolta, kolme vuolta, että pääsis kävelyyn. Aha, no niin, selvä, että sitä ei tule. Se ei ruvettu sitten kahteen samalla. Sanoin, jos mä valehtelen, niin tää torni on 102. Mut Vaaravuorihan on ollut korkeissa paikka. Siinä pystyy jopa 10 kilometrin päästä erottaa, mutta määrittääkö nämä lajille, niin se on sitten eri. Kambiovuori siinä. Nämä materiaalit.